Siitä on vierähtänyt 6 pitkää vuotta, kun FC Lahti on edellisen kerran pelannut europelejä. Torstaina 2. heinäkuuta putki katkeaa, kun Lahden stadionilla vastaan asettuu ruotsalainen IF Elfsborg. Mutta miten joukkue miettii arpaonnesta? No siinä mielessä mä en, kun katselin sitä listaa, että ketä siellä voi tulla vastaan, niin ehkä se olisi ollut just sellainen, mikä olisi halunnut välttää. No tietysti vastushan on kova, mutta kyllä mekin nyt ollaan kovia. Mä olin tyytyväinen, koska me tässä tarkkaan tiedetään, mitä tulee eteen ja valmistautuminen on selkeää ja ei tule yllätyksiä, kun jos vaikka tuonne Itä-Eurooppaan lähtisi matkustaa, niin tulee varmasti niin tuttu joukkue siinä mielessä, että kaikki tieto on saatavilla, mitä me tarvitaan ja sitten se on vaan niin itsestä kiinni. Tämähän on ihan loistava niin kuin mittari meille, mitä taas niin kuin verrata itseämme niin kuin ruotsalaisen huippujoukkueeseen ja mielenkiintoinen kampanja on tulossa. IF Elfsborg on rutinoitunut eurojoukkue, joka on pelannut myös Eurooppa-liigan lohkovaiheessa pari vuotta sitten. Mutta 2009 FC Lahti eteni Eurooppa-liigan 3. karsintakierrokselle asti. Ensin kaatui albaanilainen Dinamo Tirana kotona numero 4-1, mutta vieraissa johto oli karata käsistä 2-0 tappion myötä. Albaaniassa meinasi tulla vähän hiki sitten vielä. Siellä oli vähän kuumempi tunnelma muutenkin, mutta siinä näkee kyllä ehkä, että voi tällekin vuodelle ottaa sellaisen, että ihan mitä vaan voi tapahtua. Että mekin oltiin vissiin ihan selvä ennakkosuosikki siinä pelissä, mutta jos vastustaja tekee sen vierasmaali, niin kyllä siinä aina paine siirtyy kotijoukkoille. Seuraavaksi kaatui slovenilainen Gorica yhteismaaleen 2-1. 3. karstakierrokselle vastaan asettui belgialainen suurseura Club Brugge. Ja sitten tietysti kaiken kruunasta ja Club Brugge Belgiassa, niin siellä oliko päälle 20 000 katsojaa. Ja kyllä sekin oli ihan kiva fiilis, kun Janne Moilanen teki siellä. Mentiin 0-1 johtoon. Aika alkuminuuteilla hiljennettiin stadioniin se. Kyllä mä toivoisin, että siitä lähdetään sitten Ruotsissakin. Olisihan se ihan kiva hiljentää ruotsalaiset kannattajat. Tuloksena vierasottelusta oli 2-3 tappio, mutta arvokkaat vierasmaalit herättivät toiveen jatkopaikasta kotikentällä. Tämän huomasi myös FC Lahden toimisto hieman erikoisella tavalla. Sitten kun se lipunmyyntihässäkkä alkoi, niin sehän yllätti meitä aivan täysin, kun emme kuviteltu mitään sellaista tulevan. Ja toimisto ja käytävät oli täynnä ihmisiä jonottamassa lippuja. Me oikeasti tehtiin se, mitä koskaan kukaan ei meistä uskonut, eikä kukaan muukaan. Me myytiin se loppuun. Saatiin laittaa se sold out-lappu, mistä aina heitettiin herjaa aikaisemmin. Kotipeli täyden stadionin edessä päättyi lukemiin 1-1. Kun yhteistulos 2 pelin jälkeen näytti Club Bryggelle 4-3, päättyi FC Lahden eurotaivaalle, vaikka kovin kaukana jatkopaikka ei lopulta ollut. Et sekin oli kumminkin sit aika lähellä, että Dylan Salahan pääsi puskemaan ihan loppuminuuteilla, pisti pallon yli vielä, että olisi pistänyt sen pallon maaliin, niin olisi ollut vähän isommat juhlat kyllä. Täälläkin oli sit lopussa vielä puskupaikka, mutta maalin kattoa taisi mennä. Siinä missä Drilon Shala ja Jussi Länsitalo pelasivat uransa ensimmäisiä europelejä vuonna 2009, oli Petri Pasanen vain 2 kuukautta aikaisemmin hävinnyt UEFA Cupin, eli nykyisen Eurooppa-liigan finaalin Werder Bremenin kanssa. Silti näissä eurokarkeloissa on kokeneelle konkarelle myös uusia asioita edessä. Niin se, että me Bremenin kanssa pelattiin se viimeisen ottelu jatkoajalla, hävittiin se peli, eli mentiin käytännössä loppuun asti, melkein päätyä asti, ja nyt lähdetään lähtöruudusta, niin nyt sen ymmärtää, miten pitkä se matka jollain joukkueella on. En tiedä, onko mikä ensimmäisen kerroksen joukkue ikinä päässyt ihan loppuun asti, mutta että onhan tämä niin kuin pitkä kilpailu. Eli suurin osa näistä joukkueista, ketkä se nyt aloittaa, niin ei tule ensi keväänä ole mukana tässä. Mutta kyllä niin kuin ensimmäisen kerroksen lähtien tässä pitää tehdä kovasti töitä, että pääsee eteenpäin. Ja se on oikeastaan sama siellä loppuvaiheessa tai alkuvaiheessa, että ei niitä helppoa pelejä vaan. Aina olet jo lohkovaiheeseen saakka päässyt, eli tätä putkea nyt olisi vähän hölmöä lähteä tässä vaiheessa katkaisemaan. Niin, kyllä se vaiheessa, tässä vaiheessa uraa tippuu ensimmäisen kerran sitten. Että aina mulla on menty siihen turnaukseen, mihin mä oon eri joukkueiden kanssa karsinut. Mutta millainen joukkue ruotsalainen Elfsborg oikein on? Antaa Token ja Patruunan vastata siihen kysymykseen. Siellä on kovia pelaajia. Siellä on meritoituneita entisiä tähtiä, muun muassa Anders Svensson, joka vielä lähes 40-vuotiaana tahkoo täysiä minuutteja Allsvenskanissa, ja heidän nuorten maajoukkueessa on pari pelaajaa, on kisoissa mukana ja he pelaa, niin kuin on semmoinen pelaava joukkue Ruotsin sarjassa. Ruotsissakin on joukkueita, jotka pelaa aika suorallisesti, mutta että tämä on niin kuin taitava joukkue, joka pyrkii pelaamaan hirveän nopea kärki, mutta sitä aika verkkainen puolustus. Että
No heilläkin varmaan se, että he pelaa kotipelissä Tekonurmella. Ja nyt, että pelataan Nurmella, niin varmaan voi näkyä heidän pelissä sillä tavalla. Mutta joukkue, mikä mielellään pitää palloa ja haluaa hallita sitä enemmän kuin vastustaa. Ja sitä kautta sitten varsinkin peli otti loppuun kohden tehdä niitä maaleja. Eli varmaan se tulee olemaan tullut näissä kahdessa ottelussa. Ja se tietysti vaatii sen, että me ollaan hyvin valmistautuneet ja tiedetään varsinkin puolustussuuntaan, mikä jokaisen rooli on. Edellisen kerran FC Lahti eteni Eurooppa-liigan kolmannelle karsintakierrokselle asti. Mutta miten mustien kuhnureiden käy nyt? Mun ensimmäinen ajatus on se, että niin kuin mä sanoin jo aikaisemmin, että johonkin osallistujaan johonkin turnaukseen, niin kyllä me nyt niin kuin pärjäämään lähdetään. Että onhan selvää, että me ollaan altavastaajia, mutta eikö sitä nyt suomalaisille aika hyvin ole sopinut tämä altavastaaja-asema. He voi ehkä ajatella, että heillä kävi arpa onni, mutta meidän on niin kuin tehtävä sit todistaa se heidän tyytyväisyydensä niin kuin vääräksi. No siinä mielessä jalkapallo on kiva peli, että vaikka onkin kova, mukamas kova sakki vastassa, niin ei se oikeastaan vaadi kuin 90 tai kaksi ehjää 90, niin päästään pitkälle. Ja sitten tosiaan, koska nämä on kumminkin niin yksittäisiä pelejä, että siinä sä voit haastaa ihan kenet vaan. Ja usko kyllä, että tänäkin vuonna Lahdesta voi ponnistaa pitkälle Eurooppaan. Kyllä sanoit, kuka tähtiä kurkottaa se pilvitippu. Eli kyllähän me pitkälle halutaan mennä.